No niin, heipä hei, nyt ollaan aika lähellä tuota jouluaattoa 2016 ja tässä näkee vähän mitä täällä pihalla on. Tavaraa on aika paljon, mutta tästä selvitään ehkä. Hirvittävä tilanne, mutta nyt ollaan vaiheessa, jossa pitäisi ehkä päästä rakentamaan. Täällä nyt ollaan sisäpuolella, täällä ei ole käytännössä mitään. Villa Anita on riisuttu nyt niin, että hirret on kaikki paljaana, Villa Anita on paljaana ja osa huoneista on ruvettu tekemään jo tuommoista koolausta ja alkaa näyttää siltä, että täällä niin kuin päästään nyt sitten eristämään ja muuta. Ja täältä löytyy myös tämmöinen kellari. Se on 2 metriä syvä ja olisikohan tuo 2 metriä myös leveäkin. Pohjahirret kaikki on nyt tarkistettu koolauksen alla. Maa on puhdistettu niin, ettei sinne jää mitään orgaanista ainetta. Eli nyt tämä talo on kohta tehty niin kuin se piti alun perinkin tehdä ja ehkä vielä paremmin. Tästä mennään eteenpäin. Kyllä nyt on hieno ekovillaa, hengittävää kierrätysmateriaalia, lämmintä 30 senttiä tuossa lattialla kauttaaltaan. Hieno homma.